Nyt lähdetään, herra kiittämään. Hei, missä me oikein ollaan? Mikä paikka tää oikein on? Eikö tää Porin kadu? Me taidetaan olla Porissa. Niin, me ollaankin. Hei, miksi me ollaan täällä? Niin, miksi me täällä ollaan? Täällä on kehitysvammaisten valtakunnallinen kirkkopyhä. Mennään katsomaan tonne. Nyt lähdetään, herra kiittämään. Nyt kuunnelkaa, juhla alkavaa. Eihän täällä ole ketään, eihän tää tapahdu mitään. Mut hei, onhan tuolla joku! Eikö täällä ole kirkkopyhä, eihän täällä ole yleisöä? Kyllä sielläkin tulee 13.9.2020. Kehitysvammaisten kirkkopyhän tulee sinäkin juhlimaan. Me kiitämme.